Kirkko seisoo kaupungin keskellä, teräsmiehen kalliolla uljaana. Tornin risti toivottaa vieraansa 4 ilmansuunnalta tervetulleeksi. Tulet Helsingistä, Hämeenlinnasta, Tampereelta tai Turusta. Sinua lämmittää tuttu turvallinen olo. Olen kotona. Lähden kotoa maailmalle. Jää tuttu kirkon risti taa. Haikeus riipii rintaa. Tunnen tuskaa, jos en koskaan näe tätä synnyin kaupunkia, joka oli niin rakas. Olen rakastunut paikkaan, jonka pappa Vahreen kehitti. Syntymästä kuolemaan tulen mittaamaan näitä katuja. Jos jossakin käyn, kaipaan tänne takaisin.